Vielä kameran eteen itsekin esittelemään tätä meidän petiä, joka me ollaan saatu kaupallisen yhteistyön merkeissä Polar Parks Finland Oy:ltä. Meillä on kaamuksen harmaa peti LK:ssa ja siihen mahtuu tosi hyvin kaksi koiraa samaan aikaan. Meillä on koirina Islannin lammaskoira Loimu ja porukoira Istetty Savu, eli tällaisia keskipoisia kautta pieni. Peti on koirilla ahkeasti käytössä. Se on miellyttävä materiaalia, helppo pitää puhtaana, on pyyhitty useamman kerran rätillä silloin, kun koirat ovat siellä kuraisina. Ja myös onnistuneesti pestytään päälleen pesukoneessa, koska lapsi